Tosiaan Virva Juurikkala, sosiaalihuollon erityisasiantuntija, olen minä. Mä olen tuolla ministeriössä aloittanut ja tässä syksyllä nimenomaan näihin toimeenpanoon liittyviin työtehtäviin ja omat juuret on vahvasti siellä kuntatyössä aikuisten sosiaalipalveluiden kentällä. Ja tämä sosiaalihuoltolaki uudistushan nyt siihen osuu kuin nenäpäähän. Tänään kerrataan osin sitä asiaa, mitä teistä eilen on puhuttu lapsiperheiden näkökulmasta. Että ihan mielenkiinnosta, nostatteko käden ylös, ketkä täällä oli eilen, että kuinka iso osuus? Eli siis ihan tosi paljon, joo. Okei. Vähän tuodaan uutta asiaa tähän mukaan ja uutta näkökulmaakin. Ja toisaalta tämä on niin tärkeä asia, että myös kertaus ei ole pahitteeksi, mutta näin. Eli me tänään käydään ensin näitä keskeisiä uudistuksia läpi ja sitten tauon jälkeen näitä sosiaalipalveluja varsinaisesti. Ja sitten on myös näitä rajapinta-asioita, nimenomaan vanhuspalvelulaki, vammaispalvelut, työelämä, osallisuus. Ja sitten lopuksi taas tämä tärkeä laadun ja palveluiden toiminnan lainmukaisuuden osuus, minkä Valvira pitää. Se on aika lailla sisällöltään sama paketti kuin eilen, että tietysti ne, jotka ovat sen kuulleet, niin varmaan voidaan sitten siitäkin puhua vielä tarkemmin, että voi myös poistua siinä vaiheessa, jos kokee tarpeettomaksi. Tässä vielä yleisesti tämä sosiaalihuoltolain rakenne, mitä siinä laissa kirjaimellisesti, mihin se on järjestynyt. Eli se alkaa näillä yleisillä säädöksillä, ja sitten on ihan oma luku hyvinvoinnille. Hyvinvointihan on sosiaalihuollon ihan keskeinen perustehtävä ja asia. Sitä on avattu tässä ihan konkreettiselle tasolle. Luvussa 3 käsitellään sosiaalipalveluja ja 4 sitten sosiaalihuollon toteuttamista. Tämä on uusi asia vanhaan sosiaalihuoltolain säädäntöön tämä, että tässä nimenomaan sitä, miten sosiaalihuollossa pitää toimia, niin käydään läpi hyvin yksityiskohtaisesti. Luvussa 5 on tätä laatuasiaa. Muutoksenhakuun liittyvät kohdat löytyy luvusta 6 ja lukuun 7 on sitten näitä erinäisiä säännöksiä, jotka ei muuhun kohtaan oikein luontevasti ole uponneet, muun muassa niin kuin oikeudesta vaihtaa kuntaa ja saada palveluja. Mutta nyt mennään ihan asiaan. Eli sosiaalihuoltolaki, tässä haetaan nyt nimenomaan vahvaa yleislakia. Et kuten tiedätte, niin tämä edellinen laki vuodelta 1982, niin siitä on lähes 30 vuotta ja aika ja tilanteet on tässä muuttunut aika paljon. Ja lakia on tässä vuosien varrella vanhaa lakia korjailtu, täydennetty, siinä on lisälty ja poistettu asioita. Mutta ennen kaikkea se haaste on ollut siinä, että kun tässä matkan varrella on erityislainsäädäntöjä kehitetty, niin paljon semmoista yleistä, hyvää, kaikkea koskevaa asiaa on viety näihin erityislakeihin. Ja nyt tehtiin sellainen iso remontti tässä yhteydessä, eli tuotiin tähän sosiaalihuoltolakiin niitä kaikkia koskevia yleisiä tärkeitä perusasioita. Ja tavallaan palautettiin tämä sosiaalihuoltolaki siihen omalle paikalleen vahvaksi yleislaksi, joka koskee kaikkia. Ja tämän tärkeät tehtävät tietenkin on nimenomaan hyvinvoinnin edistäminen. Neuvonta ja ohjaus on aikaisempaa keskeisemmässä roolissa. Siitä on hyvin tarkkoja säädöksiä ja velvoittavia. Se on tietysti se keskeinen elementti, että ihmisiä neuvotaan ja ohjataan. Rakenteellinen sosiaalityö, siitä on paljon puhuttu aikaisemminkin, se on nyt omana pykälänään ja siitä käydään tässä päivän aikana tarkemmin, että mitä se tarkoittaa. Kaiken kaikkiaan hyvinvoinnin seuraaminen ja palveluiden kehittämiseen on omia säädöksiä täällä. Et yritetty viedä todella konkretian tasolle siihen, että miten sosiaalihuollon pitäisi toimia ja mikä sen merkitys tässä yhteiskunnassa on. Tämä yhteinen asiakasprosessi on valtavan tärkeä. Se on keskeinen asia tässä sosiaalihuoltolaissa. Se ajatus on siinä, että tulit mihin tahansa sosiaalihuollon sektoriin, niin se asiakasprosessi kulkee samalla tavalla. Eli ihmiset saavat palveluja ja asioita tietyssä järjestyksessä ja tehdään tiettyjä asioita. Että tällä lailla haetaan myös sitä, että muut tietävät, mitä se sosiaalihuolto oikein on, mitä siellä tehdään, kenelle se on tarkoitettu. Ja nimenomaan tässä haetaan, että tämä yleislakina turva-avun saa niin myös niille ihmisille ja asiakkaille, avun tarvitsijoille, jotka eivät erityislainsäädäntöjen piiriin mahdu tai pääse. Että on paljon näitä rajalla olevia tapauksia. Muun muassa vammaispalvelut on sellainen asia, jossa se vaikea vammaisuuden raja on varsin korkealla.
Ja nyt tämä yleislaki tuo siihen tälle niin sanotulle harmaalle alueelle sijoittuvien asiakkaiden oikeuksiin ihan merkittävän parannuksen. Ja lisäksi tässä tätä omavalvontaa ja muutoksenhakuoikeutta parannetaan, että se on paljon tämmöisiä keskeisiä asioita. Itse pidän tässä laissa näin niin kuin sosiaalityöntekijänä kaikista hienoimpana tai tärkeimpänä asia tämä erityisen tuen tarpeessa olevien asiakkaiden määrittelemisen ja esiin nostamisen. Me tänään jauhetaan sitä todella paljon niin, että teille kaikille tulee sellainen selkeä käsitys, mistä tässä on kysymys. Mutta tässä on semmoista sosiaalityön etiikkaa ja eetosta mun mielestä tässä laissa, joka ainakin minua niin kuin pitkän linjan sosiaalityöntekijänä ilahduttaa. Eli tämä nostaa sen työn, miksi me olemme täällä, että nämä erityistä huolenpitoa heikoimmassa asemassa olevat ja niiden oikeuksien vahvistamisen. Tässä näin alkuun tämä asiakasprosessi, jota käydään sitten tarkemmin läpi. Tämä on yhteen kuvaan piirretty ja toivon, että myös tämä mallinnus leviää teidän kauttanne sinne muihinkin yhteisöihin, nuorisotoimeen ja koulutoimeen, varhaiskasvatukseen, terveydenhuoltoon, jotta siellä tiedetään, miten sosiaalihuollossa toimitaan. Sosiaalipalveluihin tämä yhteydenotto alkaa siitä, että asiakas itse tulee hakemus, tai läheinen ottaa yhteyttä, viranomainen ottaa yhteyttä, tai muulla tavoin saadaan tieto sosiaalihuollon tarpeesta. Ja aina ensiksi, oli mistä tahansa palvelusta kyse, niin arvioidaan kiireellisen avun tarve. Palvelutarpeen arvio on nyt tässä tummennettuna, ja se on tässä suhteessa aikaisempallakin nyt se keskeinen uusi uudistus. Vanha sosiaalihuoltolaki lähti siitä, että asiakkaalle tehtiin asiakassuunnitelma kaikille asiakkaille. Ja käytännön tilanteessa olette varmaan itsekin huomanneet, ja se näkyy, että se tehtiin yleensä aika myöhäisessä vaiheessa, ongelmat oli jo hyvin pitkällä, että sosiaalihuolto oli painottunut ja on korjaaviin toimenpiteisiin. Tällä lainsäädännöllä haetaan nyt nimenomaan sitä, että se palvelutarpeen arvio tehdään siellä asiakassuhteen alussa mahdollisimman laajasti, jotta niitä parhaisia puuttumisia ja matalaa avun tarjoamista pystyttäisiin tekemään. Uusi asia on myös tämä omatyöntekijän nimeäminen, joka tämän lain myötä nyt tulee oikeudeksi kaikille sosiaalihuollon asiakkaille. Se tehdään siinä palvelutarpeen arvioinnin yhteydessä heti asiakassuhteen aluksi. Ja ajatus on, että tämä omatyöntekijä myös säilyy koko tämän asiakkuuden ajan. Asiakassuunnitelma edelleen on paikallaan, erityisesti sosiaalityön asiakkaalla. Tämä on keskeinen sosiaalityön työväline ja sen merkitys toki täällä on, mutta se painopiste varmasti, että kaikille sitä ei ole ehkä tarpeenmukaista tehdä. Sosiaalihuoltoon kuuluu myös päätös palveluista ja palveluiden järjestäminen. Ja tietysti tämä järjestys, että missä vaiheessa se päätös tehdään, niin näähän käytännössä elää, että monesti niitä päätöksiä tehdään jo ihan heti kiireellisen avun myöntämisen yhteydessä ja suunnitelmat ja palvelutarpeen arviotkin tehdään sitten vähän myöhemmin, että nämä toki niin kuin tilanteesta riippuen elää, mutta näin tämä tavallaan niin kuin prosessina kulkee. Ja hirveän tärkeä asia on myös asiakkuuden päättyminen. Eli kun tuen tarvetta ei ole, niin asiakkuus päättyy. Ja aikaisempaan nähden myös tätä on yritetty selkeyttää, eli silloin kun se tuen tarve päättyy, niin se pitää kirjata sinne asiakastietojärjestelmään. Se selkeästi määritellään, nyt asiakkuutta ei ole. Eli yritetään päästä eroon tästä nykyisestä vähän häilyvästä käsitteestä, että onko asiakkuutta vai ei. Ja että selkeästi ne ihmiset, kenen kanssa tehdään työtä, niin löytyy ne tiedot sieltä ja se on määritelty se asiakkuus. Että myös asiakas itse tietää, että olenko asiakkaana vai en ole. Ja tämän kaiken kattavana kaarena jokaiseen kohtaan liittyvän on tämä monialainen yhteistyö, jota myös tässä nyt sitten päivän mittaan avataan, mitä se tarkoittaa ja miten sitä tehdään. Ja vielä ihan tähän alkuun, että koska nämä käsitteet toistuu, niin käydään tämä erityistä tukea tarvitseva henkilö, joka täällä laissa nyt sitten nousee. Tähän me tosiaan palataan, mutta muutettiin tämä nyt tähän alkuun, että vaan pysytään kärryillä. Eli tässä laissa nostetaan monessa pykälässä moneen kohtaan esille tai vahvimmille oikeuksille erityistä tukea tarvitseva henkilö. Eilen käytiin läpi erityistä tukea tarvitsevaa lapsia. Täällä on niin kuin nämä kaksi määrittelyä, mitkä on nostettu. Täällä haetaan sellaista
asiakasta, jolla on erityisiä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemaan sosiaalipalveluita. Eli tässä painotetaan sekä sitä, että se hakemisen ja saamisen vaikeus on niin kuin kummatkin. Ja ne syyt, miksi ne ovat, voivat olla kognitiivisia tai psyykkistä vammaa tai sairautta, päihteiden ongelmakäyttöä, muuta yhtäaikaista tuen tarvetta tai muuta syytä. Mutta nimenomaan tässä haetaan, että se on pieni ryhmä, jolla näitä tuen tarpeita on enemmän kuin muilla. Ja jotenkin nämä kaikista heikoimmat yritetään tässä laissa nyt tällä pykälällä nostaa esiin. Ja toinen tosiaan on tämä lapsi, jonka terveys ja kehitys vaarantuu kasvuolosuhteiden tai oman käyttäytymisen vuoksi. Tämä on semmoinen määrittely, joka tällä hetkellä kattaa lastensuun avohuollossa olevat lapset, joille nämä ehkäisevät palvelut riittää. Ja tämän sosiaalihuoltolain yksi keskeinen muutos onkin siinä, että tämä lastensuojelun asiakkuus tavallaan jää nyt sinne erityislain asemaan, se pienenee. Ja on tarkoitus, että nykyiset lastensuojelun valtavasti kasvavat asiakasmäärät, niitä hoidetaan tämän yleisten sosiaalipalveluiden puolella. Eli tässä haetaan todella isoa palvelurakenteen muutosta sinne kuntiin, sitä työtä, miten sitä tehdään ja mihin siinä organisoidutaan. Ja tähän erityistä tukevaan tarvitsevan henkilön, täällä on niitä eri kohdista, tähän on kerätty tavallaan vain kooste, että missä se näkyy. Ja se näkyy siinä, että on määritelty, että palvelutarpeen arvioinnin pitää tehdä silloin sosiaalityöntekijä. Oma työntekijä pitää olla sosiaalityöntekijä tai oma työntekijän kanssa asiakastyötä tekevä henkilö. Erityistä tukevalla henkilöllä oikeus saada asiakassuunnitelma, johon kirjataan tämä oikeus tähän työntekijän tapaamiseen. Ja sitten on myös hoidon ja huolenpidon turvaavat päätökset, joka tarkoitti, josta eilen käytiin enemmänkin keskustelua, on tämä yksittäinen päätös, jolla sitten mahdollistetaan se, että jos näitä asiakkaan välttämättömät palvelut eivät tule muuten tehtyä, niin on mahdollista tehdä tämmöinen yksi kokoava päätös. Eli aika paljon tähän on ladattu niin kuin paukkuja siihen, että nämä erityistä tukea tarvitsevat saadaan nostettua esiin täältä. Mutta toki tässä on kaikille tarkoitus näitä palveluita tuottaa, mutta tänään tämä tietysti nousee vahvasti esiin, että ymmärretään tämän asian tärkeys. Sitten lähdetään ihan alusta lain tarkoituksesta. Näitä yleisiä asioita, mutta näihin on hyvä aina pysähtyä välillä, että mitä nämä oikeasti tarkoittaa. Sosiaalihuolto pitäisi nähdä sellaisena panostuksena, sosiaalisena niin kuin interventiona. Ja tällä tarkoitaan edistää ja ylläpitää hyvinvointia ja sosiaalista turvallisuutta. Erityisesti nyt täällä lainsäädäntöuudistuksella haetaan sitä, että ihmisten eriarvoisuus vähenisi. Eli että ne palvelut, mitä on saatavilla tai haettavissa, niin niistä se tietoisuus kasvaisi ja myös ne mahdollisuudet saada niitä vahvistuisivat. Toi osallisuus on hirveän tärkeä sosiaalihuollon termi ja asia. Ja kaikissa palveluissa pitäisi pyrkiä siihen, paitsi että asiakas itse on osallisena omassa asiassaan, eli sitä tehdään asiakkaan kanssa. Myös nämä palvelut kaiken kaikkiaan ja toiminta johtaisi siihen, että ihminen olisi ja asiakkaat pääsevät mukaan jotenkin tähän yhteiskuntaan paremmin. Eli täällä haetaan sitä syrjäytymisen yksinäisyyden vähentämistä näillä keinoilla. Että mitä enemmän ihminen itse pääsee vaikuttamaan omiin asioihinsa ja kokee olevansa osa tätä yhteiskuntaa, niin sitä parempaa se hyvinvointi on. Tässä turvataan yhdenmukaisen perustein nämä riittävät ja laadukkaat sosiaalipalvelut ja nämä toimenpiteet. Ja edistetään asiakaskeskeisyyttä ja asiakkaan oikeutta hyvään palveluun ja kohteluun. Tämä asiakaskeskeisyys varmasti on näitä sanoja, joita me sosiaalihuollossa kaiken aikaa on käytetty ja puhuttu, mutta tässä vielä tarkemmin avataan sitä asiakkaan etua. Ja tämä edellyttää kyllä vielä sitä uusin silmiin sitä oman perustyön katsomista ja tarkastelemista, mitä me oikeasti siellä tehdään. Kuinka paljon meidän työtä ohjaa se, mikä on itselle mukavaa tai työntekijälle, organisaatiolle mukavaa. Ja tässä halutaan saada katse siihen asiakkaan mielipiteeseen ja asiakkaasta nouseviin tarpeisiin. Ja tämä viides nostettu lain tarkoitus on tämä parantaa yhteistyötä sosiaalihuollon sekä sosiaalihuollon sisällä, mutta myös kunnan muiden toimialojen ja toimijoiden välillä, jotta nämä tavoitteet saadaan. Eli sosiaalihuoltohan ei voi toimia yksin, että ne mitä
tämä ala, mitä vahvimmassa määrin tarvitsee muita ja yhdessä tekemistä. Lakia sovelletaan kunnalliseen sosiaalihuoltoon, ja tähän kuuluu tämä sosiaalinen turvallisuus ja hyvinvoinnin edistäminen sekä nämä yleislait ja sitten lukuisa joukko näitä erityislainsäädännön mukaisia palveluita. Ne on kaikki, mihin tätä lakia sovelletaan. Erityislainsäädännössä sitten tietysti mennään syvemmälle tiettyjen asiakasryhmien palveluiden järjestämisen ja saatetaan laajentaakin näitä palveluita. Ja tämä yleinen periaate on hyvä muistaa, että jos asiakkaalla on kuin muun lain nojalla on oikeus saada sosiaalihuoltoa, niin nimenomaan niitä säännöksiä, jotka asiakkaan edun parhaiten turvaa, niin tulee soveltaa. Ja tässä taas tulee nämä asiakkaan etu, lapsen etu, erityistä tukea tarvitsevien ryhmä erityiseen tarkasteluun. Ja jotta sitä asiakkaan etua osattaisiin avata, niin, tai mitä se tarkoittaa käytännössä, niin sekin on tässä laissa määritelty. Mennään siihen kohta. Vielä nämä yksityiset sosiaalipalvelut nämä linkittyvät siihen, että niille on oma lainsäädäntönsä, mutta siinä yksityisten sosiaalipalvelun lainsäädännössä viitataan asiakaslakiin ja asiakaslaissa taas viitataan sosiaalihuoltolakiin. Eli tarkoitus on kyllä turvata yhdenmukainen laatu, että täällä myös yksityiset sosiaalipalvelut noudattaisivat näitä samoja pelisääntöjä, käyttäisivät näitä samoja määrittelyjä, jolloin ollaan niin kuin samassa veneessä. Nyt siihen asiakkaan etuun, eli niissä tilanteissa joskus kun pitää, on erilaisia vaihtoehtoja tuottaa palveluja niin, ja päästä tiettyyn tavoitteisiin, niin se mitä keinoa käytetään, niin siinä tulisi sisäisesti miettiä näitä asioita tässä laissa on määritelty, että mikä näistä on sen asiakkaan edun mukainen, eikä nämä kaikki niin itse asiassa niin hirveän yksinkertaisia siinä käytännön työn tilanteessa olekaan. Eli asiakkaan läheisten hyvinvointi on tietenkin se sellainen keskeinen asia, mutta itsenäinen suoriutuminen, omatoimisuuden vahvistaminen ja läheiset jatkuvat ihmissuhteet on sitten sellainen asia, missä varmasti joutuu niin kuin sosiaalityön ammatillinen harkinta miettimään, että milloin on tärkeää tehdä asiakkaan puolesta asioita ja milloin taas se menee se raja, että kannustetaan sen omatoimisuuteen ja tavallaan vastuutetaan sitä asiakasta tekemään. Nämä ei aina ole kauhean yksinkertaisia tilanteita tunnistaa, että milloin mihin sen rajan vetää, kuinka paljon tehdään puolesta. Ja toki on näitä asiakkaita on niin moneen lähtöön että, ja monenlaisia tarpeita. Tämä vaatii sitä semmoista ammatillista osaamista tunnistaa se, että mennään tähän tavoitteeseen kohti kaikissa toiminnoissa. Tämä tarpeisiin nähden oikea-aikainen, oikeanlaisen ja riittävä tuki on se tämän lain yksi keskeinen asia, mihin täällä nyt pyritään. Ja tämä on iso haaste. Me tiedetään, että kunnilla on tiukka taloudellinen tilanne ja niitä tarvittavia palveluja on vaikea saada. Mutta tästä laista tulee nyt sitä selkänojaa, että niitä palveluja täytyy järjestää ja ohjeistaa myös, milloin niitä tulee antaa. Mahdollisuus osallistumiseen ja vaikuttamiseen omissa asioissa on tietysti ihan se keskeinen, jos halutaan vaikuttavaa työtä niin yhdessä asiakkaan kanssa. Ja asiakkaan ehdoilla tavallaan sitä asiaa täytyy lähteä viemään eteenpäin. Edelleen asiakkaan eduna täytyy huomioida kielellinen, kulttuurin ja uskonnollisen taustan huomioiminen. Tämä uskonnollinen tausta kaiken kaikkiaan tarkoittaa näitä vakaumukseen liittyviä asioita. Ja toki näissäkin on se sellainen tasapaino, että Suomessa toimitaan tiettyjen periaatteiden mukaan ja jotenkin siihen suhteutettuna näitä palveluita pitää järjestää. Mutta esimerkiksi tämä kielellinen huomio on se, että maahanmuuttajille ja kielitaidottomille palvelut täytyy järjestää eri tavalla, jotta nämä sosiaalihuollon yleiset periaatteet tulee toteutettavaksi. Että näitä on hyvä siellä yhteisössä miettiä, että miten näitä huomioidaan ja miten näihin on pystytty vastaamaan palveluissa. Tärkeä sosiaalityön asia on tämä toivomuksia, taipumuksia ja muita valmiuksia vastaavan koulutukseen, työväen elämään ja osallisuutta edistävään toimintaan liittyvän huomioiminen. Eli tämä viittaa nyt siihen, että kaikki sosiaalihuollon työ pitäisi olla eteenpäin luotaava tavoitteellista, sinne eteenpäin itsenäiseen elämään ja selviytymiseen tukevaa. Eli nämä ovat tärkeitä asioita. Ja tämä viimeinen on varmasti ihan se kaikkein tärkein, eli asiakassuhteen luottamuksellisuus ja yhteistoiminta asiakkaan kanssa. Tähänhän tämä kaikki perustuu.
Ja edelleen sosiaalihuoltoa toteutessa on kiinnitettävä erityistä huomiota erityistä tukea tarvitsevien asiakkaan edun toteutumiseen. Tätä ei voi liikaa toistaa. Lapsen etu on toinen, mikä täällä lain 5. pykälässä on avattu. Ja tähän on sellaisia asioita, jotka on nimenomaan lastensuojelulaista, lastensuojelutyötä tekeville tuttuja. Uutta on nyt se asia, että tämä on tuotu tänne yleislainsäädäntöön. Eli nyt nämä pykälät koskevat kaikkia sosiaalihuollossa työtä tekeviä. Ja tämä on varmasti niin kuin aikuissosiaalityön näkökulmasta uusi asia, jossa on totuttu sen aikuisen kanssa tekemään töitä ja välttämättä se perheessä oleva lapsi, nuori ei ole niin hirveän isoon rooliin siinä asiakastyössä tullut. Eli sitä ei aina muistettu huomioidakaan. Ja nyt tämä lain pykäliä, mikä täällä monessa kohdassa tulee, niin tämä tarkoittaa, että myös siellä aikuisten palveluissa pitää siihen omaan työhön ihan eri tavalla lähteä suuntautumaan ja miettimään niitä ratkaisuja myös sen perheessä olevan lapsen näkökulmalta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kaikissa toiminnossa, ratkaisussa pitää miettiä sitä tilannetta sen perheessä olevan lapsen kannalta. Miten ne toimenpiteet parhaiten turvaavat tasapainoisen kehityksen ja hyvinvoinnin, mahdollisuuden saada ymmärrystä ja iän ja kehitystason mukaista huolenpitoa, turvallisen kasvuympäristön, ruumiillisen henkisen koskemattomuuden, itsenäistymisen kasvamisen vastuullisuuteen. Eli nämä on tärkeitä asioita ihan niissä peruspalveluiden tuottamisessa, että ei vaan silloin, kun mietitään sijaishuoltoa tai muuta niin kuin lapsen asemaa, vaan ihan kaikessa. Lapsen etuun riippuu paljon myös se, miten aikuisten kanssa työtä tehdään, että onko aikuisilla työtä ja että ollaan hyvä olo itsensä kanssa hoitoa tarvitsemiinsa mielenterveyden ongelmiin tai päihdeongelmiin. Ne vaikuttaa hirveästi tähän lapseen ja tavallaan sitäkin kautta näitä ratkaisuja täytyisi peilata. Hyvinvointi, kaunis sana, mutta mitä se oikeasti tarkoittaa? Tähän lakiin on nyt avattu näitä pykäliä, joissa sitä konkreettisesti avataan, mitä se kunnan viranhaltijoiden ja työntekijöiden näkökulmasta on. Ohjaus ja neuvonta nousee tässäkin pykälässä 6, niin hyvin keskeiseen rooliin. Se tarkoittaa sitä, että sitä tietoa sosiaalipalveluista pitää olla helposti saatavilla ja myös sellaisessa muodossa, että ne ihmiset, jotka niitä palveluita tarvitsevat, ne löytävät. Eli nettisivut nyt tietenkin on sellainen asia, josta täytyy nämä kaikki sosiaalipalvelut, myös sitä lasten kotihoidon tukea, jota välttämättä ei kauhean voimakkaasti haluttu aikaisemmin mainostaa, ettei tule paljon hakijoita, niin tavallaan nyt niitä sivujakin täytyy uusilla silmin katsoa. Mutta nämä ei tietenkään riitä, vaan että sitä ohjausta ja neuvontaa pitää olla kaikissa näissä pisteissä, missä asiakkaat muutenkin liittyy. Erityisesti halutaan, että tämä terveydenhuollon kanssa tehtävä yhteistyö voimistuu ja myös näitä palveluja, tietoa niistä olisi myös siellä terveydenhuollon palveluissa ja muissakin matalan kynnyksen paikoissa. Ja tähän ohjaukseen ja neuvontaan kuuluu myös se kotikäyntien mahdollisuus. Jos on asiakas, joka ei pysty tulemaan liikkuminen vaikeuta, niin on mahdollista, että mennään kertomaan sinne kotiin, mitkä se tilanne on ja mitä on saatavilla. Rakenteellinen sosiaalityö avataan tuossa myöhemmin slaidissa vielä tarkemmin. Siitähän on kauan puhuttu, mutta nyt se on ensimmäistä kertaa saatu sosiaalihuoltolakiin ihan asiana, joka pitää hoitaa. Ja siinä haetaan sitä, että se kentältä saatu tieto saadaan sellaisen muotoon, jotta se on käytettävissä päätöksentekoon ja asioiden kehittämiseen, että mitä siellä kunnassa tehdään ja suunnitellaan. Ja erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden ja lasten ja nuorten hyvinvoinnin seuraaminen edistäminen on myös sellainen, johon on pykälävelvoite. Ja kaiken kaikkiaan, että miten näitä asiakkaalta nousevia tarpeita ja toivomuksia huomioidaan palveluita ja toimintaa kehittäessä. Me itse näitä pykäliä ajattelen, että nämä ovat nimenomaan niitä johtamisen pykäliä, että johonkin. Ne teistä, ketkä olette johtajia, päälliköitä, vastaatte työn organisoimista, niin teille erityisesti se näiden pykälien tavallaan se vastuus, että nämä tulee hoidettua, niin on kesken, eli näittehän tarkoittaa, että sitä työtä täytyy tehdä niin, että sieltä saa sitä tietoa. Miten kirjataan se ohjeistaminen, miten asiakkaita kuullaan, miten sitä tietoa kerätään, että saadaan siihen muotoon, että niillä oikeastaan olisi päätöksenteossa vaikutusta. Tämä on yksi haaste meillä sosiaalityön
kentällä tämä tiedon kerääminen ja tuottaminen. Me ollaan aika paljon jäljessä terveydenhuoltoa ja muita sektoreita siitä. Ja mä toivon, että osaltaan nämä pykälät auttaa siihen kehittämään sitä sosiaalihuollon tietotaitoa ja luomaan sitä numeroiksi ja sellaisiksi kuvaksi, jotka päättäjät ymmärtää. Ai niin, se nyt tässä väliin tuli, että jos teille tulee kysyttävää, niin ilman muuta saa keskeyttää ja saa kysyä. Ja koska meillä on tämä tallenne täällä, niin teidän kysymykset kuuluu tuonne nauhalle vaan tuon mikin kautta. Eli jos tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin huitakaa sitten reippaasti kättä, niin tuodaan sitten mikkiä. Ja pykälässä 8 on taas tämä erityistä tukea tarvitsevien hyvinvoinnin edistäminen nostettu esiin. Ja tämä velvoittaa kunnallisia viranomaisia yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa seuraamaan näiden erityistä tukea tarvitsevien hyvinvointia ja tekemään niitä ratkaisuja siellä kunnassa, jotta tämä hyvinvointi paranisi. Tämä voisi tarkoittaa esimerkiksi asunnottomien olosuhteiden parantamista. Jos kunnassa ei ole mitään palveluita asunnottomille, niin se kaiken kaikkiaan täytyy tuoda sitä tietoa sieltä kentältä, että mikä tällaisten asiakasryhmien palveluiden tarve on ja mikä se tilanne on. Ja tällaisiin asioihin tämä laki tuo sitä selkänojaa. Ja tämä velvoittaa, että nämä erityisesti tuosta vastaavat viranomaiset, niiden täytyy välittää näistä asiakkaiden kohtaamista ongelmista tietoa ja annettava asiantuntija-apua viranomaisille ja muille toimijoille. Eli tämä lisää sitä sosiaalihuollon avoimuutta ja ne ajat ovat kyllä nyt totaalisesti ohi, kun on tullut näitä ylemmältä käskyjä, että tätä tietoa ei saa tuoda kentälle esille, että nyt sitä tietoa täytyy tuoda, missä mennään, mitä tarvitaan. Rakenteellinen sosiaalityö on tässä laissa nyt avattu kolmeksi kohdaksi. Se on nimenomaan asiakastyöhön perustuvan tiedon tuottaminen, tavoitteelliset toimet ja toimenpide-ehdotukset näiden ongelmien ehkäisemiseksi ja korjaamiseksi. Ja myös tämä sosiaalityön asiantuntijuus osana muiden toimialojen suunnittelua ja yhteistyötä. Ja se, että sitä tietoa pystytään tuottamaan, niin tämähän luo isot haasteet meille nimenomaan tähän sosiaalihuollon asiakirjoihin ja kirjaamisdokumentointikäytäntöihin. Ja tämä tuo yhdessä tämän sosiaalihuollon asiakasasiakirjalain kautta toivottavasti niitä panostuksia sen kunnan, että oikeasti mietitään, että miten sitä tietoa saadaan. Onko tässä yhteydessä tästä yleisistä periaatteista mitään kysyttävää? Seuraavaksi ajattelin, että mennään tähän nimenomaan asiakkaan tilanteeseen sitten vähän tarkemmin. Eli sosiaalihuollon asiakkuuden keskeisiä periaatteita on tässä pykälässä 30 avattu, ja siellä on nämä yleiset, on oikeus saada hyvää sosiaalihuolta, hyvää kohtelua ilman syrjintää. Eli tämä asiakkaan huomioiminen, vakautumuksen ja yksityisyyden kunnioittaminen ja on näitä keskeisiä periaatteita, mikä kaikessa pitää olla itsestäänselvänä. Ja edelleen jälleen tämä sosiaalihuolta koskevia päätöksiä tehdessä ja toteuttaessa on nämä huomioidut asiakkaan etua näiden 4 ja 5 pykälien mukaisesti, joita tuossa läpi käytiin. Tämä sosiaalihuollon periaate, että palvelua toteuttaessa perheen jäsenillä on lähtökohtaisesti oltava mahdollisuus asua yhdessä, niin erityisesti tulee varmasti vastaan tuolla vanhustenhuollon puolella ja asumispalveluiden ratkaisemisessa, että toki tämä on sellainen kohta, jossa sitä maalaisjärkeä tarvitsee käyttää, että jos on joku lyhyt katkaisuhoitojakso, niin ei varmasti ole tarkoituksenmukaista siinä lähteä miettimään, että myös se aviosiippa sinne tulee mukaan tähän interventiojaksolle, mutta kaiken kaikkiaan tämä on tärkeä periaate, mikä monesti meillä tuolla arjen tiimellyksessä lähdetään vaan sen yksittäisen asiakkaan tilanteesta liikkeelle, eli huomioida sitä, että asiakas on kokonaisuus tarpeinensa ja myös tämä perhe on olennainen osa sitä hyvinvointia, eli näiden kokonaisuuksien hahmottaminen tässä laissa vielä vahvemmin nostetaan nyt esiin. Toimitiloihin tässä tulee myös säädöksiä, että siihen täytyy kiinnittää enemmän huomiota nimenomaan tämän
esteettömyyden ja yksityisyyden suojan osalta. Toki olemme näiden realiteettien varassa monessakin kunnassa, että ne sosiaalihuollon tilat eivät aina ole sitä uusinta uutta, ja näitä on niissä seinien puitteissa vaikea huomioida, mutta on sellainen asia, johon pitää kiinnittää huomiota ja tehdä niitä muutoksia, ja erityisesti silloin, kun uutta tilaa ja tiloja suunnitellaan, niin nämä täytyy ottaa huomioon. Eli meillä on aika hurjakin tilanteet tuolla kentällä, kun sosiaalitoimistoon tai palveluihin tultaessa, niin jo heti aulatilasta alkaen jotenkin se yksityisyys häviää, kun joutuu sellaisessa tilassa, jos ei näitä esimerkiksi äänieristyksiä ollenkaan mietitty, niin tämä on nyt tässä laissa, ja tämä on tärkeä asia viedä myös sille kuntien teknisiin toimiin tiedoksi, että tähän tarvitaan apuja, jos ongelmia on. Käydään tuota asiakasprosessia kohta kohdalta läpi. Tämähän nyt ensimmäistä kertaa tosiaan avattu sosiaalitolaissa näin, että miten pitää toimia ja miten tämä asiakasprosessi täällä menee. Ja täällä haetaan nimenomaan sitä, että se asiakkaan ohjautuminen tarvittaviin palveluihin nopeutuisi. Ja täällä tavoitellaan myös tietenkin sitä, että asiakkuuksen kesto lyhentyisi. Eli annettaisiin mahdollisimman tehokas ja kattava apu silloin asiakassuhteen alussa. Eikä niin kuin nyt, että saattaa olla vuosia asiakkaat asiakkuudessa ja niin palveluiden todellinen tarve ja jotenkin se reagoiminen tapahtuu vaiheessa, jolloin ne palvelut ei välttämättä auta ollenkaan, tuota enää sitä, miten ne olisi oikea-aikaisesti voineet vaikuttaa. Tästä neuvonnasta ja ohjauksesta kaikki tietenkin asiakkuus ja tiedon saaminen lähtee, ja tietysti tämä on parasta ennaltaehkäisyä myös tämä neuvonnan laadukas. Asiakkaat ja ihmiset, kuntalaiset pystyvät paljon hoitamaan asioita itse jo sillä, että saavat riittävää tietoa, miten toimia. Ja tähän oikeasti kannattaa panostaa kaiken kaikkiaan niin kuin tällaisen erilaisiin neuvonnan ja ohjauksen välineisiin. Ja tässä onkaan tärkeää se, että tieto siitä sosiaalihuollon palvelusta on myös niillä yhteistyökumppaneilla. Että kaikkia kyselyitä ei välttämättä tarvitse ohjata sinne sosiaalihuollon toimipisteisiin, vaan olisi toivon mukaan, että nämä keskeiset yhteistyökumppanit, esimerkiksi terveydenhuollossa, pystyisivät kertomaan jo näitä yleisiä periaatteita ja tietäisivät, miten tämä asiakkuus etenee täällä sosiaalihuollossa. Et sillä kaiken kaikkiaan tähän haetaan nyt sellaista selkeyttä, joka myös niin kuin yhteistyökumppaneita avaisi. Että tämä tiedot siitä, minkälaisia palveluja on mahdollista saada ja hakea, niin se helposti saavutettavuus ja ymmärrettävyys on sellainen asia, mihin meidän kaikkien pitää kiinnittää huomiota. Kelassahan on ollut tämmöinen hieno selkokielisyyshanke, ja se on sellainen, mitä meidän kunnallisellekin puolelle täytyisi vahvistaa. Eli miten sitä tietoa tuotetaan sellaisella tavalla ja sellaisilla sanoilla, että kuntalaiset sitä ymmärtää. Että välillä tämä lakikieli ja kaiken kaikkiaan tämä byrokratian sanamuodot on kyllä sellaisia, että viranhaltijanakin joutuu vähän hetken aikaa lukemaan, että mitähän tässä oikein tarkoitettiin, mutta asiakkaalle päin menevä tieto täytyy olla toisenlaista, ja siinä meidän kaikkien se osaaminen ja ammattitaito, että me tulkitaan ja käännetään sen sille meidän asiakasryhmälle sopivaan muotoon, niin on keskeistä. Ja tämä myös, että tätä palvelua järjestetään muiden peruspalveluiden yhdessä, mihin mennään, niin tämä on tärkeää siinä, että tällainen sosiaalihuollon rooli muuttuu nyt kaiken aikaa siihen, että me ei olla enää vain se omassa byrossa, toimistossa oleva putiikki, johon asiakkaat tulevat, vaan sosiaalihuolto täytyy muuttua, sen täytyy mennä ihmistelua sinne, missä ihmiset palvelut muuallakin ovat. Eli me sellainen liikkuva, jalkautuva työ kaiken kaikkiaan tulee nyt entistä vahvemmin, ja sosiaalipalveluja on tärkeää tuottaa niissä matalan kynnyksen pisteissä, missä muutenkin asiakkaat kulkevat. Olivat ne sitten työvoimahallinnon palveluihin liittyviä tai koulutoimeen tai muuhun, niin tavallaan ajatus on, että sosiaalihuolto jalkautuu, levittäytyy. Tämä pykälä 3.5, yhteydenotto tuen tarpeen arvioimiseksi, on tämmöinen tärkeä pykälä nimenomaan näille yhteistyökumppaneille. Eli tämä laki velvoittaa yhteydenottovelvollisuuden näille laissa mainituille viran ja toimen haltijoille, terveydenhuollon ammattihenkilöille, sosiaalikuraattoreille, joka on tuonne puolustusvoimien puolelle,
sosiaalitoimen sisällä eri sektoreille luonnollisesti opetustoimeen, liikuntatoimeen, päivähoitoon, pelastuslaitokseen, hätäkeskukseen, poliisille, Kelalle, työelinkeinoviranomaisille, Tullille, ulosottoviranomaisille, rikosseuraamuslaitokselle oleville. Eli se tieto, että kun sosiaalihuollon tarve tulee tuolla kentällä esiin, niin näiden tahojen erityisesti on otettava yhteyttä, tuotava sitä tietoa tänne sosiaalihuoltoon. Mutta ei tämä tarkoita, että muut tässä listassa olevat eivät saisi tehdä. Et toki on tarkoitus, että tässä yhteiskunnassa tulisi sellainen toisista välittämisen ilmapiiri, jolloin jokainen niin kuin ihmisenä ja kuntalaisena katsoisi vähän ympärilleen, kuka tarvitsee apua. Ja toki se sellainen, että itse autetaan, jos osataan, tyyppinen mentaliteetti olisi se kaikista paras. Mutta on tärkeää, että se tieto niistä palvelua tarvitsevista tulee sieltä toisesta organisaatiosta, ettei jäädä muhittamaan niitä sinne, että meidän palveluissa. Esimerkiksi terveydenhuollossa varmasti tulee paljon näitä asioita, ja siellä ei ole ehkä ollut aina tarpeeksi tietoa ja ymmärrystäkään siitä, että mitä sosiaalihuolto voisi tähän pakettiin tuoda lisää, niin tällä lainsäädällä kaiken kaikkiaan avataan sitä tietoisuutta. Ja toivotaan, että tämä menee nimenomaan niin, että sen asiakkaan kanssa yhdessä otetaan yhteyttä. Joko niin, että toki ensin kehotetaan asiakasta, neuvotaan, että ota yhteyttä näihin sosiaalipalveluihin, tai jos se asiakas siihen itse kykenee, niin sitten soitetaan vaikka asiakkaan kanssa siinä vastaanotolla mahdollisimman matalasti, että saadaan se yhteistyö luontavasti alkuun. Eli semmoista asiakkaan selän takana kulttuuri tässä ei haluta, vaan että nimenomaan tehdään yhdessä ja saattaen vaihtaen. Tyyppinen olisi tietysti kaikista paras ratkaisu. Laissa on nämä muutamat kohdat, jolloin sosiaalihuoltoon voi olla yhteydessä ilman asiakkaan suostumusta. Ja ne liittyy näihin tilanteisiin, kun henkilö on kykenemätön vastaamaan omasta terveydestä ja turvallisuudestaan tai kun kyse on lapsen edusta. Sitten palvelutarpeen arvioimista asiakkuuden alussa. Tässä laista tullut, mitä täällä on aikaisemminkin ollut, nämä muutamat ryhmät, joilla tämä pitää aloittaa viimeistään 7 arkipäivän aikana. Tämä tiukempi aikataulu koskee yli 75-vuotiaita vammaisetuuksista annettujen lain mukaista ylintä hoitotukea saavia ja erityistä tukea tarvitsevan lapsen niin kuin oikeutta tämän palvelutarpeen arvioimiseen. Eli tämä erityistä tukea tarvitsevan lapsen määräys on tullut tuolla lastensuojelulaista, että se on siirretty sieltä. Ja nämä on tavallaan olemassa olevia. Näitä on tässä yhteydessä lähdetty nyt sitten lainsäädännössä lisäämään tai laaventamaan. Mutta kaiken kaikkiaan tässä tarkoitus, että tämä palvelutarpeen arvio tehdään viipymättä ja se tehdään ilman aiheetonta viivytystä loppuun. Ja tämä on ihan keskeinen asia tässä lainsäädännön, tässä sosiaalihuollon kokonaisuudistuksessa, että tätä aletaan soveltamaan ja tekemään todeksi siellä. Eli tämä kaikki perustuu siihen, että tässä varhaiseen puuttumiseen lähdetään nyt tekemään. Ja jos ei tätä lähdetä soveltamaan, niin tämä koko lainsäädäntö menee tällä pohjaa alta. Että tämä on hyvin velvoittava pykälä. Ja ehkä tässä on vielä tärkeää, että tämä tehdään elämäntilanteen edellyttämässä laajuudessa. Eli jos on selkeästi tiedossa, että joku tulee esimerkiksi hakemaan toimeentulotukea kuukaudeksi ja sen jälkeen kaikki etuudet taas rullaa eikä ole mitään ongelmaa, niin palvelutarpeen arvio voi olla sitten hyvin, hyvin nopeasti tehty ja käyty läpi, että mikä se tuen tarve on. Että ei tarvitse istua välttämättä alas montaa kertaa ja haalia siihen verkostoon ympärille. Mutta kaiken kaikkiaan, että mitä pidemmälle palvelutarpeen arviossa sun käydään läpi se, että onko tuen tarve lyhytaikainen vai pitkäkestoisempi, niin mitä pidempi aikaisemmasta tai laaja-alaisemmasta tuesta on, niin sitä tärkeämpää on, että se palvelutarpeen arvio tehdään yhteistyössä omaisten, läheisten ja muiden toimijoiden kanssa. Ja tähän on ihan erillinen oma pykälänsä. Palvelutarpeen arvioinnin sisällöstä on näissä laissa pykälissä määritelty, mitä siellä pitää olla. Ja sehän tehdään aina kirjallisesti ja se tietenkin pitää sille asiakkaalle myös antaa. Siinä palvelutarpeen arviossa pitää olla yhteenveto asiakkaan tilanteesta, sosiaalipalvelujen tuen tarpeesta. Ja tässä otetaan kantaa nimenomaan, että onko tilapäisestä, toistuvasta vai pitkäaikaisesta tuen tarpeesta kyse. Sosiaalinen ammattihenkilöstö ottaa kantaa tähän asiakkuuden edellytyksiin myös tämän palvelutarpeen pohjalta. Mutta siinä täytyy olla myös se asiakkaan mielipide ja näkemys tästä palvelutarpeesta. Se pitää kirjata. Se on ihan
keskeistä, että se näkyy siellä. Et meillä on paljon tällä hetkellä esimerkiksi tämän asian puolesta niin kuin dokumentoinnissa parantamista, että tämä ei ollenkaan ollut itsestäänselvyys, että sitä asiakkaan mielipidettä ja omaa näkemystä kirjataan tänne, mutta nyt se tulee tehdä näkyväksi. Ja sitten tärkeä asia on tämä asiakkaan ja työntekijän arvio oma työntekijän tarpeesta. Oma työntekijästä tulee tuossa kohta dioja, mutta tähän asiakkaalle oikeus saada. Ja tässä palvelutarpeen arviossa siihen tulee ottaa kanta jokaisen asiakkaan kohdalla. Tämä iso haaste, että arviointia tehdessä pitää selvittää asiakkaana yleis- ja erityislainsäädännön perustuvat oikeudet ja velvollisuudet ja erilaiset vaihtelut palvelun toteuttamiseksi, on aikamoinen juttu, kun alatte sitä ajattelemaan, että mikä tämä sosiaalihuollon lainsäädännön kirjo on ja miten niitä palveluita pitää saada. Mutta näin tämä täällä laissa lukee, ja tämä on lukenut täällä kyllä aikaisemminkin, että nyt se vaan nostetaan sieltä tarkempaa tai aikaisempia enemmän esille. Ja tämähän tarkoittaa käytännössä sitä, että ehkä meillä ei varmaan ole sellaista työntekijää, joka tämän kaiken osaisi kertoa. Jos tulee lapsiperhe paikalle, niin täytyy olla aika kattava tieto siitä, mitä palveluita lapsiperheelle on saatavilla mistäkin. Tai tulee vammainen tai sellainen ihminen, jolla on liikkumisen vaikeuksia tai muuta, niin pitäisi pystyä, jos on yhtään niin kuin näkyy, että tässä saattaisi olla kehitysvammaisuuteen tai vammaispalveluun liittyviä tuen tarpeita, niin niistä pitäisi pystyä kertomaan siinä sen alkupalvelutarpeen arvioinnin aikana. Ja jotta tämä pystytään tekemään, niin sen takia tässä on käytettävä riittävästi tätä asiantuntemusta ja osaamista, eli siis kutsuttava tähän niitä työpareja mukaan ja niin kuin haettava sitä osaamista tähän ympärille. Ja tämä on nyt se kohta, mikä varmasti vaikuttaa ja tuleekin vaikuttamaan siellä kuntiin, että miten näitä palveluita teillä organisoidaan. Että se aikaisempi sosiaalihuollon pirstaleitunut, tehdään siellä omassa osastolla, niin tämä ei enää ole mahdollista, koska miten tämä homma pitää hoitaa. Tämä vaatii niin paljon tietoa ja sitä yhteisten sektoreiden huomioimista, että tämä vaatii teiltä uudenlaisia toimintarakenteita ja uudenlaista keskustelua, että miten tämä mahdollistetaan. Tämä on kauhean tärkeä asia, että tämä siirtää paukkuja tänne palvelutarpeen arviointiin tänne alkuun, että tämä lisää siinä tehtävää työtä. Mutta tämän ajatus on, että se helpottaa sitä työskentelyä jatkossa, se keventää sitä asiakkuusprosessia sitten myöhemmin. Ensinnäkin tämä lisää sitä tietoa, se on heti alussa kaikkien asianosaisten käytettävissä ja todennäköisesti se myös lyhentää sen asiakkuuden kestoa. Eli tässä nimenomaan haetaan tämän alkuun panostamalla, niin lyhennetään asiakkuuksia ja tuotetaan nopeammin ja tarkoituksenmukaisemmin se asiakkaan tarvitsema tuki. Tämä on hirveän tärkeä kohta ja tämä vaatii siihen, että niitä nykyisiä käytäntöjä, pääosin kunnissa varmasti tätä ei vielä sovellettu, niin lähdetään muuttamaan. Palvelutarpeen arvioinnista, että kuka sen tekee, niin tätä on myös tässä laissa määritelty. Ja koska tässä on nimenomaan sosiaalihuollon palvelutarpeen arvioinnista kyse, niin se henkilö, joka sen tekee, niin hänellä tulee olla sosiaalihuollon ammatillisen henkilöstön kelpoisuusvaatimusta annetun lain mukainen kelpoisuus. Ja silloinhan tämä tarkoittaa lähinnä sosiaaliohjaajia, sosiaalityöntekijöitä, joissa on tilanteessa lähihoitajakin. Ja erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden ja lasten osalta tämän palvelutarpeen arvion tekemistä vastaavalla viranhaltijalla tulisi olla tulee olla tämä kelpoisuuslain 3 pykälän mukainen sosiaalityöntekijän kelpoisuus. Ja tässä on nyt tässä ajatus, kun käytiin tuota erityistä tukea tarvitsevaa henkilöä, että kaikki ne asiakkaat, jotka siellä palvelussa tulee, ne ei missään tapauksessa ole näitä erityistä tukea tarvitsevia. Eli se on pieni ryhmä. Ja te joudutte miettimään nyt siellä joukoissanne oman palvelunne näkökulmasta, että ketkä näitä erityistä tukea tarvitsevia ovat ja kenen palveluissa pitää se sosiaalityöntekijä olla. Tällä haetaan nimenomaan sitä, että se sosiaalityön osaaminen ja ammattitaitokoulutus olisi näillä erityistä tukea tarvitsevien käytössä, jolla se tilanne on monimutkaisempi, jossa haetaan niin kuin laaja-alaisempia ja syvemmälle vaikuttavia ratkaisuja. Silloin kohdennetaan sitä osaamista ja työnkuvaa eri tavalla täällä palveluiden sisällä. Tämä ei suinkaan tarkoita sitä, että kaikkien palvelutarpeen arvioin pitäisi tehdä sosiaalityöntekijä, vaan tämä lainsäädäntö hirveän vahvasti nostaa myös sosiaaliohjauksen ammattialan tärkeästi esille. Se on, tullaan myöhemmin siihen vielä, miten se on tänne lakiin nostettu. Mutta tämä on tärkeä huomioida ja miettiä, kun te käytte sisäisiä prosesseja, että kuka tämän asian hoitaa.
Ja tietysti niissä kunnissa, missä sosiaalityöntekijöitä on vähän tai jopa ei ollenkaan, niin tämä on asia, joka luo teille haasteita. Ja tämä on sellainen asia, joka tietysti nyt täytyy mennä sinne kunnan päättäjien tietoisuuteen. Eli kunnassa pitää olla täällä aikuisten palveluissa yhtä lailla kuin perhepalveluiden puolella sosiaalityöntekijän osallisuutta. Ohjaajat eivät voi hoitaa tätä koko hommaa yksin. Työparina toki, mutta sosiaalityön on täällä nyt määritelty, että mihin sitä pitää kohdentaa. Tämä ei myöskään lisää sosiaalityöntekijän tarvetta kaiken kaikkiaan. Me ollaan sitä sillä tavalla, että tämä laki on valmisteltu, mutta tämä tosiaan jakaa sitä työtä vähän uudella tavalla ja ehkä aikaisempaa selkeämmin. Käytetään sosiaalityön ja sosiaaliohjauksen resursseja siihen, mikä on tarkoituksenmukaisinta. Vielä kerrotaan näitä sosiaalityön mukaista erityistä tukea. Eli näillä erityistä tukea tarvitsevilla kaikkein vaikeimmassa olevilla henkilöillä on täällä lainsäädännössä määritelty tiettyjä palveluita enemmän kuin muille, tai oikeus niihin on vahvempi. Ja nimenomaan heidän asemansa täytyy huomioida tässä hyvinvoinnin seuraamisessa, palvelutarpeen arviointa tehdessä, oma työntekijää valittaessa. Ja sitten täällä oli joitakin ihan palveluitakin, joita on suunnattu erityisen tuen tarpeessa oleville asiakkaille, vertaistukiperhetoiminnat ja muut, mitä tuolla on sivutaan. Ja tietysti nämä hoidon ja huolenpidon turvapäätökset. Et kuten sanottu, niin tämä kulkee tässä kauhean voimakkaasti rinnalla tämä erityinen tuki, mutta siinä tulee se huomata, että tämä ei ole se koko asiakaskunta, vaan pieni osa asiakkaasta. No tässä on vielä tarkemmin nyt, koska nyt tietysti tämä on se asia, mikä siellä kentällä puhututtaa, että ketkä nyt ovat näitä erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä. Ja tätä varmasti meillä on syytä paljon vielä avata, että tähän tulee jokaiselle se semmoinen näky, mitä tällä tarkoitetaan. Tämä hakee tähän erityisiin vaikeuksiin hakea ja saada tarvitsemiaan sosiaali- ja terveyspalveluita. Ja tosiaan tällainen saattaa olla syynä nämä kognitiiviset vaikeudet tai psyykkiset vammat, sairaudet, päihteiden käyttö, nämä yhtäaikaiset tuen tarpeet tai muu vastaava syy. Että näitä saattaisi olla esimerkiksi lukutaidoton aikuinen, jolla ei ole työtä eikä tuloja, niin hänellä on varmasti erityisiä vaikeuksia päästä näissä palveluissa eteen, tarvitsee hyvin monialaista työtä. Tai hän voi olla esimerkiksi tähän nostettu tämmöinen puutteellinen kielitaito, jossa on yhdistetty traumaattisen kokemuksen pelkää viranomaisia ja asiakkaita. Että nämä henkilöt, joilla on niin kuin monenlaisia vammoja tai vaurioita tai henkisiä kognitiivisia ongelmia, jolloin se yhdistyy siihen, että nämä kummatkin toteutuu, se palveluiden hakeminen ja saaminen. Ja semmoinen yksittäisiä ryhmiä, ei voi sanoa, että kaikki, vaikka mielenterveyskuntoutujat, asunnottomat, asumispalvelut, kuuluvat tähän ryhmään, koska siellä on hirveän erilaisia yksilöitä, ja joillekin se avun hakeminen ei tuota mitään ongelmia. Pystytään hyvin verbaalisesti hoitamaan asioita eteenpäin, tai ollaan taitavia saamaan palveluita. Mutta tämä hakee nimenomaan sitä erityistä ryhmää, ja tämä on se teidän ammattitaidon paikka nyt pohtia siellä työyhteisössä, että mitä meidän palveluissa tällä tarkoitetaan. Että se ei voi olla mikään kategorinen, että kaikki tietyt asiakkaat kuuluvat tähän, vaan tämä on niin kuin yksilökohtainen päätös ja asia tämä arviointi, että kuka kuuluu tähän ryhmään. Et toki tietyissä ryhmissä, esimerkiksi kehitysvammaisissa, on varmasti näiden, niin kuin paljon tähän ryhmään kuuluvia, tai asunnottomissa on paljon tähän mielenterveyspäihdeongelmissa on paljon tähän näihin ryhmiin kuuluvia asiakkaita, mutta ne ei voi tehdä niin kategorisesti, että nämä kaikki kuuluu tähän, vaan tämä vaatii pohdintaa. Vastaavasti tämä niin kuin vanhuksiin liittyvä, tämä korkean ikään liittyvä tuen tarve ei yksinään ole perustu tulla tämän erityisen tuen saamiseen, vaan tähän on otettu sitten kantaa täällä ikääntyneen väestön toimintakyvyn tässä vanhuspalvelulaissa, että miten sieltä tulee. Mutta toki tämä sosiaalihuoltolaki koskee yhtä lailla myös vanhuksia, että niin kuin mitään ryhmää jätä ulkopuolelle. Tulisiko tähän erityistä tukevaan asiakkaan, onko tässä, herättääkö kysymyksiä, ajatuksia? Okei, jos matkan varrella tulee ja varmaan tuleekin, niin palataan näihin vielä. Katsotaan, että se aukeaa tässä vielä lisää. Mennään tähän omatyöntekijän asiakkaan tueksi. Pykälä 42
määritteli tätä. Ja tosiaan tämä nimetään heti asiakkuuden alussa tämän palvelutarpeen arvioinnin yhteydessä. Ja tässä on tavoite, että tämä pysyy koko tämän sosiaalihuollon asiakkuuden ajan. Ja tämä on varmasti yksi haaste siellä kentällä, jo ihan siitä syystä, että työntekijät meidän sektorilla vaihtuu aika lailla. Mutta ennen kaikkea tämä nykyinen palvelujärjestelmä on tehty sellainen, että kun tämä on niin pirstaloitunut, niin helposti sitten se työntekijä vaihtuu eri palveluissa aina eri tavalla. Niin tässä haetaan nyt oikeasti sellaista isoa muutosta, että se nimetty oma työntekijä olisi sen asiakkaan rinnalla ja mukana koko asiakkaan riippumatta siitä, että mitkä ne palvelut sitten hänellä onkaan. Että hän olisi se, joka olisi sellainen yhteyshenkilö siinä. Oma työntekijästä on määrätty, että hänellä pitäisi olla sosiaalihuollon ammatillinen kelpoisuus. Nimenomaan, että saetaan tätä sosiaalihuollon tiedonkulun ja palvelukentän tuntemusta, että on sosiaalihuollon palvelu ja silloin lähtökohtaisesti tulee täältä sosiaalihuollon puolelta, että se pitää olla ammatillinen tutkinto tällä työntekijällä. Tämä oma työntekijä on asiakkaan yhteyshenkilö, se tukee asiakasta ja auttaa tavoitteissa voimavarojen vahvistamisessa. Käydään vielä vähän tarkemmin kohta sitä, mikä se oma työntekijän tehtävä on. Se voi hyvin vaihdella eri asiakkaiden kanssa. Ja sitten tämä on tärkeää tietysti vielä huomioida, että jos on jo asiakkaalla vastuutyöntekijä, niin kuin erityislainsäädännöstä tulee lastensuojelun puolella vastuutyöntekijä ja vanhuspalveluista käytetään tämän vastuutyöntekijöä, niin silloin oma työntekijä ei tarvitse nimetä. Toki se voidaan nimetä, jos nähdään, että työpariajattelu voi hyvin toimia. Et jos esimerkiksi yleistä täällä aikuistyön puolella oleva perhe siirtyy lasten suojelun paljon, niin tämä oma työntekijä on tarkoitus, joka täällä on aikaisemmin myötä, että se kulkee siinä rinnalla mukaan, että vaikka siihen tulisi vastuutyöntekijä sitten erityislainsäädännön kautta. Tämä on hirveän sellainen pykälä ja asia, joka on noussut vahvasti niin kuin asiakkailta itseltään, että tätä kaivataan, että asiakkaat on perijuurin tähän kyllästyneet, että aina työntekijät vaihtuu ja sen saman kertominen uudestaan ja uudestaan, niin se on aika tuskastuttavaa ja tällä haetaan niin kuin siihen toimintatavoissa muutosta. Laki määrittelee, että erityistä tukea tarvitsevalla henkilöllä oma työntekijä tulee olla sosiaalityöntekijä. Ja sen tulee olla sellainen asiakastyötä tekevä sosiaalityöntekijä, eli se voi olla myös esimerkiksi esimies, jos hän osallistuu tämän asiakkaan hoitoon, tai joku muu työpari. Mutta tässä on niin tarkoitus, että tämä ei ole mikään hallinnollinen ratkaisu, että saadaan tämä laki niin hoidettua, vaan ihan oikeasti, että se sosiaalityön osaaminen ja työote tulisi näiden erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden käyttöön. Sitä tällä nimenomaan haetaan. Oma työntekijän tehtävät vaihtelevat, eli siinä täytyy miettiä, mikä se asiakkaan tarve siihen on. Se voi olla ihan tällainen yhteyshenkilö, että mihin tarvittaessa tietää, että kenen kautta asiat menee eteenpäin, keneltä voi soittaa vai että miten tämä juttu menikään. Mutta esimerkiksi nuoret on sellainen ryhmä, jolla helposti tämä oma työntekijän rooli ja merkitys siinä asiakassuhteessa kasvaa. Ja esimerkiksi nyt kun mennään myöhemmin tuon sosiaalisen kuntoutuksen pykälään, niin tähän on myös varattu kunnille rahaa, että nimenomaan tähän sosiaalisen kuntoutuksen järjestämiseen, koska siellä nähdään, että tämä oma työntekijyys tulee työllistämään sen verran enemmän. Ja nyt kun näitä sosiaalisen kuntoutuksen palveluita tässä lainsäädännössä lähdetään vahvasti lisäämään ja kehittämään, niin tähän on myös resurssointia määrärahoissa laskettu lisää. Eli tätä täytyy myös sen työntekijän asiakkaan kanssa käydä sen keskusteluissa, että mitä tarpeita sillä asiakkaalla on, ja siinä miettiä sitten, että mikä tämän työntekijän tehtävät kussakin asiakassuhteessa on. Että yleisiä periaatteita tietysti on, että palvelutarpeen arviointi on se, jonka mukaan niitä sosiaalipalveluita sitten järjestetään. Ja silloin kun puhutaan jatkuvasta tai toistuvasta tuen tarpeesta, niin tässä on tietysti tavoitteena, että se asiakkaan itsenäinen selviytyminen vahvistuu. Ja tavallaan tehdään semmoista tavoitteellista työtä niin, että päästään se oikeaan tilanteessa eteenpäin.
että niille henkilöille, joilla se tuen tarve on pysyvä tai pitkäaikainen, niin tässä täytyy pyrkiä hakemaan sitten semmoisia ratkaisuja, että turvataan se jatkuvuus. Että sellaisia etuisuuksia, jotka tietää, että tämän tuen tarve esimerkiksi kuljetuspalveluihin liittyminen ei tule ainakaan sairauden tai jonkun muun vamman vuoksi niin kuin vähenemään tai heikentymään, niin se prosessi täytyy tehdä asiakkaalle helpoksi niin, ettei aina asiakkaalle tarvitse elää silloin epävarmuudessa tai jotenkin tehdä hirveän isoa ponnistelua siihen, että saa ne välttämättömät peruspalvelut. Eli näihin pitää heti siinä alussa jo kiinnittää huomiota, että minkälainen se tuen tarve on ja miettiä niitä palveluiden järjestämistä myös sen mukaan, että tavoitellaanko lyhytaikaista nopeaa tukea vai onko tässä kyse pitkäaikaisesta moninaisesta tuesta ja sitä kautta rakentaa sitä kokonaisuudesta semmoinen järkevä toimija. Neljäskymmenes pykälä määrittelee ilmoituksen muille viranomaisille asiakkaan tuen tarpeesta. Ja tämä on tietysti nyt niitä asioita, jossa, niin kuin, joka sosiaalihuoltoon päin on tärkeä pykälä, että jos sosiaalihuollossa tulee, ja niin kuin ihan varmasti tulee näitä asioita, niin mitä ei pysty auttamaan sosiaalihuollon keinoin, niin on tärkeää ottaa siihen nämä muut viranomaiset mukaan tähän yhteistyöhön. Ja lähtökohta on tässä niin kuin kaikessa toimintaan sen asiakkaan suostumuksen kanssa ja yhteistyössä asiakkaan kanssa. Haetaan niitä apuja siihen tilanteeseen. Hirveän usein vielä tulee esille niitä tilanteita, että asiakkaita niin sanotusti haudotaan siellä sosiaalipalveluiden piirissä, että on vuosikausi ollut asiakkaana ja asiakasteksteistä ei näy mitään selvityksiä terveydentilasta tai mitään interventiota siihen liittyen, että olisi puututtu näihin asiakkaan ongelmiin, mitkä liittyy toisen sektorin palveluihin. Ja tämä on sellainen, mihin täytyy saada nyt ja tulee varmasti, kun lähdetään tämän lain mukaan toimimaan, niin tulee muutos. Eli näihin ongelmiin puututaan laajemmin. Sosiaalihuolto ei ole yksin tehtävää työtä, vaan se on vahvasti yhteistyössä ja yhdessä tehtävää työtä. Ja tietysti vielä haetaan myös sitä tiedon kulkua kaiken kaikkiaan, että on tarkoituksenmukaista, että myös tälle viranomaiselle, jolle tämän yhteyttä otetaan, niin kerrotaan nyt, mitä tästä sitten on seurannut, tai että pidetään tätä tietoa yllä ja yhteistä näkyä tästä tietenkin niin kuin asiakkaan luvalla. Monialainen yhteistyö, tämä 41 pykälä on yksi näistä minun lempilapsistani, jota on tässä omassa kuntatyön aikana niin toitottanut jo ihan muutenkin, ja minusta on nyt hienoa, että tämä on nyt täällä laissa näin selkeästi ja vahvasti. Ja tämä on hyvin velvoittava pykälä, ja tämä nyt hakee siihen, että me tarvitaan niitä muita, ja työntekijän tulee hakea palvelutarpeen arviointiin, tekemiseen ja asiakassuunnitelman laatimiseen näitä muiden viranomaisten tukitoimien palveluita. Näiden muiden viranomaisten on osallistuttava pyynnöstä tähän palvelusuunnitelman tekemiseen. Ja tämä on hyvin niin kuin, tärkeä asia, ja tätä tulee viedä. Mutta tämä vielä ottaa myös meitä sosiaalihuollon sisällä tehtäviä, että myös se sosiaalihuollon keskinäinen yhteistyö eri sektoreiden välillä, niin sitä täytyy lisätä. Että edelleen aikuissosiaalityö, lastensuojelu saattaa olla hyvinkin erillään, tai lapsi- ja perheneuvonta, että nämä perhepalvelut ja kaiken kaikkiaan integroiminen, että siellä tarvitaan monesti sitä, mitä aikuissosiaalityön erityistä osaamista työllisyyden hoitoon ja työelämän valmiuksien parantamiseen. Ja taas aikuisten kanssa työskentely ei välttämättä ole tietoa näistä lapsiperheiden palveluista ja monille muin päin näitä raja-aitoja siellä sekä sosiaalion sisällä että niitä ulkopuolella, niitä täytyy nyt lähteä aktiivisesti poistamaan ja tekemään sitä työtä yhä enemmän yhteistyössä muiden kanssa. Ja tässäkin, kuten aina, niin asiakkaan suostumuksella tätä työtä tehdään, mutta itse asiassa hirveän harvoin, kun miettii näitä omiakin vuosia tuolla asiakastyön piirissä, niin harvoinhan asiakkaat kieltää. Päinvastoin he niin kuin olettaa, että se tieto kulkee ilman muuta, mutta tämä on hirveän tärkeä asia. Tähän tiedon kulkuun kaiken kaikkiaan niin tulee parannuksen tämän muun lainsäädännön kautta. Tällä hetkellä meillä on hallituksen esitystä, että sosiaalihuollon asiakirja-asialaista, jonka on tarkoitus tulla 1.4. voimaan. Tämä on sellainen lainsäädäntö, joka nimenomaan tätä dokumentointia ja kirjaamista meillä helpottaa.
ja määrittelee. Aikaisemmin tähän liittyvää lainsäädäntöä ei ole ollut ollenkaan. Ja nyt sitä on tulossa. Ja tällä hetkellä, kun sosiaalihuollossa kirjataan ne omiin palvelukohtaisiin rekistereihin, ja niitä rekistereitä hän on sitten on lukemattomia, kuten sosiaalihuollon palveluitakin on. Ja siellä rekistereiden välinen tiedonvaihto on ollut hankalaa näiden tietosuojasäännösten vuoksi, niin tämä uusi asiakaslaki selkeyttää ja yksinkertaistaa huomattavasti, että sosiaalinen rekisteriasia, eli tulevaisuudessa meillä on sosiaalihuollon yksi asiakasrekisteri ja toinen, joka on näille ilmoituksille varten, että me tulee kaksi rekisteriä näiden nykyisten lukuisien tilalta. Ja tämä toki helpottaa sitä sosiaalihuollon sisäistä tiedon siirtoa ja vaihtoa. Mutta toisaalta se luo sinne kuntiin entistä tarkemmin sen tarpeen, että täytyy määritellä, että kenellä on oikeus työnsä puolesta katsoa niitä tietoja. Että se täytyy olla myös tarkkana, koska se asiakkaan yksityisyyden suoja ja tämä velvoittavuus on hyvin tärkeä suuri asia. Ja oikeastaan tähän liittyen, niin tähän on vielä nostettu tämä sosiaalihuollon asiakaslaki 17 pykälä, jossa vielä on avattu tätä, että milloin niitä salassa pidettäviä tietoja voidaan antaa asiakkaan hoidon ja huolenpidon turvaamiseksi. Tähän lakiinhan ei ole tullut nyt mitään muutoksia, mutta koska tämä niin olennaisesti liittyy tähän, niin tämä on hyvä aina kerrata. Eli jos asiakkaan suostumusta ei voida saada tai asiakas nimenomaan kieltää tietojen antamisen, niin se voidaan näillä tiettyjen tilanteiden mukaiseksi asiakkaan hoidon, huollon tai koulutuksen tarpeen selvittämiseksi tai järjestämiseksi tietoja se antaa, jos hoidon ja huollon tarve on ilmeinen terveyden kehityksen ja turvallisuuden vaarantumisen vuoksi, eikä sitä asiaa voida muutoin selvittää tai toteuttaa. Ja sitten on vielä nämä kaksi muuta, eli tietoon tarpeen lapsen edun vuoksi tai tietoon tarpeen asiakkaan välttämättömien etujen ja oikeuksien turvaamiseksi, eikä asiakkaalla itsellään ole edellytyksiä arvioida asian merkitystä. Ja toki nämä ovat hyvin painavia asioita ja sitä harkintaa, että milloin toimitaan asiakkaan niin kuin tahtoa vasten, niin täytyy oikeasti punnita, että onko ne asiat sellaisia. Mutta tähän laissa on se mahdollisuus. Ja tietoja saa antaa toiselle sosiaalihuollon viranomaiselle tai sen toimeksiannosta sosiaalia suorittavalle. Ja yksityiselle terveydenhuollon tai yksityiselle sosiaalihuollolle tai terveydenhuollon taholle tietoja annetaan sitten vähän vaan siinä määrin, kun se on välttämätöntä hoidon tai huollon varmistamiseksi tai jos on muu rinnastettava syy. Eli työskentely lähtee aina siitä asiakkaan kanssa tehtävästä ja se yleensä riittää kyllä varsin pitkälle. Ja hetki, noudata se. Otetaan vaan. No. Koska tuo on ihan hyvä. Pieni hetki. Joo, kysymykseni koskee sitä, että onko tuon suostumuksen oltava aina kirjallinen, eli että niitä tietoja saa sosiaalihuollon puolelta siirtää muille. Onko siihen asiakkaalta pyydettävä kirjallinen suostumus? Joo. Me sitä eilen tuolla puhuttiin tätä samaa asiaa, ja silloin Lotta sitä näin määritteli, että sen ei aina tarvitse olla kirjallinen. Että on tärkeää, että se kirjataan, se keskustelu käydään asiakkaan kanssa, se kirjataan sinne asiakastietojärjestelmiin. Mutta että tietyissä tilanteissa on varmasti ihan hyvä myös käyttää näitä kirjallisia suostumuksia, etenkin jos on sellainen niin kuin tilanne, että on jotenkin epäselvää, että onko tämä näin tai että asiakas ehkä tulee vaihtamaan mielipidettään, niin kyllä se on ihan hyvä selusta ja suositeltava tapa sekin. Mutta toisaalta me haetaan tässä myös sellaista toimintamallia ja mutkatonta yhteistyötä, että niin kuin vähennetään sellaista turhaa byrokratiaa silloin, kun se tuntuu turhalta. Mutta se on tärkeää, että se käydään se keskustelu läpi, se keskustellaan asiakkaan kanssa, se kysytään se lupa ja se dokumentoidaan. Se on myös sitä työntekijän omaa niin kuin selustaa, että asia on hoidettu huolella. Että asiakassuhdehan perustuu aina siihen luottamuksellisuuteen. Ja silloin täytyy tavallaan, että miksi sitä tietoa kerrotaan. On tärkeää, että asiakas ymmärtää, mihin niitä tietoja annetaan. Sitten on vielä asiakassuunnitelma, eli joka on nyt tuttu asia sinällään vanhasta lainsäädännöstä. Ja edelleen tulee tänne keskeiseksi sosiaalityön välineeksi. Ja edelleen sitä on tarkoitus, että se tehdään. Ja nimenomaan niin, että palvelutarpeen arvion päälle täydennetään sitä palvelutarpeen arviota tarviltavilta osilta, ellei se ole ilmeisen tarpeetonta.
Ja tässä nimenomaan nyt haetaan sitä, että tämä, ettei tehdä turhaa työtä silloin aikaisemmin palvelutarpeen arvioinnissa, vaan se on se taustapohja, jonka päälle sitten lähdetään keräämään uutta tietoa. Ei ole tarkoitus aloittaa kaikkea uudelleen alusta. Ja ajatus, että nimenomaan tämän asiakassuunnitelman tekijänä on tämä oma työntekijä, joka silloin aikaisemmin asiakassuhteen alussa on määritelty. Laki määrittelee, mitä tänne asiakassuunnitelmaan tulee kirjata, ja siellä pitää olla arvio näistä terveyden ja kehityksen kannalta välttämättömistä palveluista, tavoitteista, mihin tällä työskentelyllä pyritään, ja asiakkaan vahvuudet tulee avata myös. Nämä on kai tärkeitä asioita siinä asiakassuhteessa, että ei keskitytä vain niihin puutteisiin ja vaikeuksiin ja heikkouksiin, vaan myös siihen, että mitkä ne asiakkaan vahvuudet on, mitkä ne on ne voimavarat, minkä päälle tässä rakennetaan. Se on kauhean tärkeää sekä ottaa sen keskustelun, että mä mietin myös sen asiakkaan kannalta, niin kuin todeta, saada se kirjallisesti, kun hän tämän suunnitelman saa myös paperilla, niin tavallaan luodaan semmoista positiivisen tekemisen meininkiä myös siihen, että avataan laajasti näitä vahvuuksia. Suunnitelmassa tulee ottaa tämä asiakkuuden kestoon kantaa. Ja se on aika tärkeitä elementtejä, koska se määrittelee myös sitä työtä. Et kun tämä on sosiaalityön keskeinen työväline, niin kaikissa sosiaalityössä olevilla asiakkailla olisi kai järkevää, että on tämä asiakassuunnitelma tehtynä. Niin tämä määrittelee paljon sitä työskentelyn työtä. Et välillä meillä on paljon sosiaalityössä vielä edelleen sitä sellaista niin sanottua lilluvaa työtä, että oikein tiedetään, että täällähän se on ollut vuosia ja on mitä, no tehdään mitä tehdään. Se ei aina ole niin kauhean selkeä. Siinä vaiheessa, kun joudut kirjoittamaan, että mitä mä olen tämän asiakkaan kanssa, mitä me olemme tekemässä, mihin me yhdessä sitoudumme, niin se jäsentää sitä omaa työtä aika kummasti. Että on hirveän tärkeä asia, että tähän käytetään se aika ja paneutuminen. Ja nimenomaan tähän tulee avata myös se sosiaalityön tekeminen. Kuinka paljon asiakkaalla on tapaa omaa työntekijää. Ja tämäkin on kauhean tärkeä asia niin kuin sosiaalityön ja sosiaaliohjauksen tämän ammatillisen kehittämisen työn näkökulmasta. Et nyt tässä laissa sosiaalityö ja sosiaaliohjaus on määritelty ihan pykälinä omaksi palveluikseen. Ja tämä on myös sitä meidän työn arvostamista, esiin nostamista, että tarjoaa sen oman henkilökohtaisen panoksensa sen asiakkaan tapaamisen kautta. Niin se kirjataan siihen suunnitelmaan, että sinulla on oikeus saada tämä ja tavallaan se jäsentää myös sitä työtä ja nostaa sitä laadukkuutta. Se tekee sen työn tavoitteellisemmaksi, että nämä kirjataan tänne. Tämä on minusta kauhean hyvä asia myös siitä näkökulmasta. Ja sitten toki tätä suunnitelmaa pitää seurata, ja se pitää myös kirjata siihen, että miten sitä seurataan ja miten tätä arvioidaan. Eli tällä haetaan ihan selkeästi sellaista dynamiikkaa tähän vielä aikaisempaa vahvemmin. Läheisverkoston kartoittaminen on myös sosiaalihuoltolaissa uusi asia. Tämä liittyy tämän palvelutarpeen arviointiin. Että siinä yhteydessä on mahdollista selvittää, että miten asiakkaan läheiset henkilöt osallistuvat asiakkaan tukemiseen. Eli tässä lähdetään nimenomaan siitä asiakastilanteesta, sen asiakkaan tuen saamisesta. Että omaisilla läheisillä on hirveän iso merkitys asiakkaan palvelutarpeeseen ja siihen tilanteeseen. Ja tässä lähdetään nyt sitä asiaa haarukoidumaan ja lähtökohtaisesti tietenkin asiakkaan luvalla. Tämä voi tuoda myös sen asian esiin, että sitä läheisverkostoa ei ole ollenkaan. Että on tärkeä asia käydä läpi. Ja omaisiin ollaan yhteydessä tosiaan asiakkaan suostumuksella, ja tämä ei missään tapauksessa velvoita näitä omaisia tekemään tai auttamaan, mutta että jos se tehdään, niin mä näen, että omaisiltakin tämä on hirveän tärkeä asia, että se tulee huomioiduksi siinä se työ, mitä siellä niin sanotusti näkymättömässä tehdään paljon kotona. Ja edelleen tässä on tämä samat periaatteet kuin aikaisemminkin, että omaisten kuuleminen ilman asiakkaan suostumusta vain, jos tietoa tarvitaan lapsen edun vuoksi tai tieto on välttämätön palvelutarpeen selvittämiseksi silloin, kun asiakas ei itse kykene vastaamaan omasta huolenpidostaan, terveydestään tai turvallisuudestaan. Erityisesti niin kuin vanhustyön puolella tämä on noussut kahden positiivisella tavalla tässä lainsäädännön valmistelussa. Tämä nostaa niitä omaisia, jotka tekevät tästä omaishoitajan työtä ilman sitä kunnan sopimusta. Että neilläkin meillä yhteiskunnassa paljon on, millä tätä tärkeää työtä tekee, niin tämä nostaa heidät siihen uudella tavalla esille. Ja toki tämä tilanne, että silloin kun
tätä kartoitusta tehdään asiakkaan luvalla, ja siellä tuleekin esille, että siellä omaisilla on hätä. Niin silloin se tieto on tullut sosiaalihuoltoon, ja silloin taas tavallaan lähtee tämän omaisen oma prosessi esille. Eli silloin täytyy sitten pitää huolta myös siitä omaisen jaksamisesta ja tarjota niitä palveluita sitten tälle omaiselle, jos näyttäytyy, että tuen tarve siellä suunnalla on ilmeinen. Mutta lähtökohta tässä on nimenomaan tämän asiakkaan niin kuin selviytymisen tukeminen. Mennään vielä muutama slaide, sitten pidetään pieni tauko, niin pääsette vähän porisemaan ja jalottelemaan. Vielä tästä sosiaalihuollon päätöksenteosta, toimeenpanosta. Eli lähtökohtahan tässä on, että asiakkaan on oikeus saada kirjallinen päätös sosiaalipalvelujen järjestämisestä. Tämä on hirveän tärkeä ja keskeinen sosiaalihuollon asia, että täällä sen päätöksen saa. Tämä on asiakkaan oikeusturvan kannalta hirveän tärkeä asia, että silloin siitä päätöksestä voi valittaa, jos siinä on epäkohtia, tai etenkin siinä tilanteessa, että niitä palveluita ei järjestetä, niin se on ensiarvoisen tärkeää, että niistä tilanteissa tehdään se kirjallinen päätös. Kaiken kaikkiaan se, että päätöksiä tehdään esimerkiksi sosiaalityön antamisesta tai sosiaaliohjauksesta, niin siitä me ollaan täällä aikaisemmin paljon keskusteltu, ja se tietysti herättää monenlaisia asioita, että lakihan aika yksilöllisesti sanoo, että sosiaalihuollon palveluista pitää tehdä päätös. Ja toisaalta mä itse näen, että jos sosiaalityön tekemisessä tekee sen päätöksen, niin se myös jäsentää sitä sosiaalityön tekemistä aika merkittävästi, tai sosiaaliohjauksen palvelu, että se kuvaa siinä, mitä tehdään, ja se luo sille työlle kyllä tavoitteita ja rytmiä, että se on myös hyvä asia tämän meidän sosiaalipalveluiden kehittämisen näkökulmasta. Mutta toki tässä haetaan myös sitä sellaista mutkattomuutta ja nopeaa toimintaa, byrokratia ei ole se itseisarvo, vaan nimenomaan se palveluiden järjestäminen. Ja tärkeää, että nämä kiireellisiä toimenpiteitä koskevat asiat ja päätökset tehdään niiden käytettävissä olevien tietojen perusteella viipymättä. Että meillä on tärkeää varmistaa, että asiakkaan oikeus ja välttämättömän huolenpitoon ja toimenpitoon tulee turvattua. Ja muissa kuin kiireellisissä asioissa tämä päätös on tehtävä ilman aiheetonta viivästystä sen jälkeen, kun asia on tullut vireille. Eli tähän sosiaalihuoltoon koskevien päätöksentekoon ei sellaista aikarajaa ole laitettu, että näitä erityislainsäädännössä toimeentulotuessahan tämä päätöksenteko on hyvinkin tarkkaan määritelty, mutta näin sosiaalihuollon näkökulmasta tämä ei ole. Päätöksen toimeenpano tulee kiireellisessä tapauksessa tehdä viipymättä ja muissa kuin kiireellisessä tapauksessa ilman aiheetonta viipymystä on laissa. Et siellä on sellainen kohta, että on toimeenpanta viimeistään 3 kuukauden kuluessa asian vireille tulosta. Ja tämähän ei todellakaan tarkoita sitä, että on 3 kuukautta aikaa tehdä, että tämä määrä on sinne jäänyt. Mutta käytäntö on, että se on hirveän pitkä aika odottaa ja sosiaalihuollon tämä lähtökohta on, että tässä nopeasti puututaan, nopeasti tehdään ja toimitaan, jolloin ei niin kuin sillä tavalla kyllä kannata siellä perustyössä kauheasti tuijotella. Tämä aika voi olla tietyissä tilanteissa pidempi. Silloin kun on yksilöllinen syy kestää, että tämä päätöksenteko esimerkiksi asiakkaan toiveesta kestää, jos vaikka jonottaankin tiettyyn palveluasuntoon tai kun ei halua ottaa sitä ensimmäistä tarjottua ja vaan haluaa odottaa, että paikka vapautuu joskus myöhemmin, niin se on esimerkiksi sellainen syy tai asiakas pyytää, että odotetaan vielä tämä ja tämä asia ratkaisu, sitten hän tietää tämän kokonaistilanteessa paremmin, niin ne on sellaisia syitä, jolloin päätöksenteko voi kestää. Mutta silloinkin on tärkeää, että se dokumentoidaan taas tämä oma työntekijän ja myös asiakkaan tämä oikeusturva. Kirjataan se, että näin on sovittu. Lyhyesti vielä pykälästä 47. Omavalvontasuunnitelma tulee nyt uutena velvoitteena. Se on ollut tuttua tuolle vanhustenhuollon puolella laitospalveluasumisissa, mutta nyt tämä tarkoittaa, että kaikissa sosiaalihuollon yksiköissä, oli sitten aikuissosiaalityöstä tai lastensuojelusta tai mistä vaan, niin tulee tehdä tämä omavalvontasuunnitelma. Tästä me kuullaan myöhemmin tai viimeisessä Valviran puheenvuorossa vielä tarkemmin, mutta tämähän tarkoittaa nimenomaan sitä varautumista riskeihin ja sen toimintaprosessien avoimuutta, ja miten tehdään. Ja tämä on siis kirjallinen selvitys, josta tietysti ne yksikön
johtajat, päälliköt erityisesti vastaa, että tämä on tehtynä ja tämä on näkyvillä kaiken kaikkiaan, mutta tämä on työläs, tai tämä vaatii koko sen työyhteisön tekemistä ja yhteistä keskustelua, mutta tämä on hirveän antoisa ja tulee auttamaan niiden sen palveluiden tuottamisessa ja sen työn tekemisessä. Tähän kannattaa käyttää aikaa ja resursseja, tämä on tärkeä asia, mutta siitä tosiaan sitten myöhemmin tänään lisää. Ja lisäksi tähän lakiin liittyy tämmöinen henkilökunnan ilmoitusvelvollisuuspykälä 48, joka tulee sovellettavaksi 1.1.2016. Ja tämä liittyy siihen, että henkilökunnan täytyy ilmoittaa eteenpäin, mikäli siellä palvelussa näkyy epäkohtia, jotka aiheutettiin, että sosiaalihuoltoa toteutetaan sillä tavalla, kun laki edellyttää. Ja tietysti kun tämä omavalvonta ja nämä prosessit käydään läpi tätä ennen, niin on toivottava, että tätä pykälääkään ei kauheasti tarvitse soveltaa tai käyttää, mutta tämä on mahdollisuus tehdä. Ja tässä on haettu nimenomaan sitä asiaa, että asiakkaan ei tarvitse olla se, kuka valittaa, että palveluja saa, vaan myös työyhteisö, työntekijälle tulee se velvollisuus nostaa nämä asiat esiin, jos nämä eivät vastaa sitä lakia. Asiakkaan oikeusturva myös tässä sosiaalihuoltolain uudistuksessa paranee. Oikaisuvaatimusaika pidenee 30 päivään, eli se täytyy teidän muistaa nyt viedä sinne IT-henkilöille, että kaikkiin päätöksiin liittyviin oikaisuvaatimusohjeihin korjataan nämä oikeat päivämäärät 1.4. lukien. Myös sosiaalihuollon tämä valituslupa-asia laajenee, eikä se ole valituskielto tässä yhdenmukaistuttu tätä lainsäädäntöä. Ja sitten on nämä hoitoa, välttämätöntä huolenpitoa, toimeentuloa, terveyttä edistävät päätökset, jotka tulevat 1.1.2016. Et näistä hoidon ja huolenpidon turvaavista päätöksistä oli eilisessä materiaalissa useampia dioja. Et teillähän on tämän koulutusmateriaalin kautta mahdollisuus katsoa myös niitä edelliset. Näissä ihan yksi yhteen nämä diat menneet jotain materiaalia niissä eilisissä paketeissa enemmän, niin myös te, ketkä ette eilen olleet paikalla, niin kannattaa se eilinen materiaali kahlata läpi, niin saatte myös sen tiedon sieltä. Mutta näistä jatketaan. Pidetään semmoinen 5-10 minuutin porinatauko.